Привет from Russia. Thank you for millions of views. They say it's all a computer graphics. It's a bullshit. It's our life. Ievan suu oli vehnäisellä, koimmeiset onne toivotti. Pää oli märkänä jokaisella ja viulu se vonku ja voivotti. Ei tänä paikoo merkysättä, sillä kun askoo lähiästä laitaa. Saivi liipput, mutta putemmin liipput hiljalleen. Today's video is about how two squads of elite Finnish infantry heroically defended the city against the advancing French-German overwhelming enemy forces. Ну да ладно.